Moikka! Mä olen Ari Ahtaanluoma ja mä olen vammautunut vuonna 2017. Mä sain kesällä silloin verenmyrkytyksen ja mua ei otettu päivystyksessä ihan tosissaan. Ja sitten kun otettiin, niin meinasi olla jo liian myöhäistä. Myöhemmin tämä mun tapaus sitten todettiin hoitovirheeksi. Mut nukutettiin 5 viikoksi ja sitten kun mä heräsin siitä, niin mä olin neliraaja amputoitu, eli jalat on amputoitu heti polven yläpuolelta, oikea käsi tuossa kyynärvarresta ja vasemmasta on viety kaikki sormet. Siitä alkoi mun pitkä kuntoutusmatkani tässä uudessa kropassa. Tänä päivänä mä voin oikein hyvin. Mä pystyn hoitamaan lähestulkoon kaikki mun omat asiani itsenäisesti. Mä ajan autoa. Mä pesen pyykkiä kotona. Mä tyhjennän tiskikonetta ja niin edelleen. Sen lisäksi on pitänyt keksiä uusia harrastuksia, kun virkkuukoukut ja neulepuikot ei enää oikein näissä proteesikäsissä pysy. Niin mä oon ruvennut olemaan aktiivinen somessa. Mä teen Facebookia, TikTokia, Instagramia. Ja sen lisäksi mä värkkäilen kaikkia pieniä nikkarointeja tuolla mun pikkuverstaassani. Mä suunnittelen ja kehittelen uusia apuvälineitä mun omaa arkeani helpottamaan ja printtailen niitä sitten mun 3D-printterillä. Mä toivon, että mä voisin olla semmoinen elävä esimerkki ihmiselle siitä, että vaikka kaikkea kauheita voikin tapahtua, niin elämä voi siltikin olla ihan hyvää. Mä toivon, että mä pystyn just teille tulla kertoa lisää tästä mun elämästä ja mun matkasta. Moikka!